Canal Digital on pohjoismainen premium TV-operaattori, joka on välittänyt suomalaisille asiakkailleen laadukasta TV-viihdettä satelliitin kautta jo vuodesta 1997. Canal Digitalin valtavasta kanavavalikoimasta nauttii tällä hetkellä jo lähes 1 000 000 kotitaloutta Pohjoismaissa. Kalle tässä miettii, että huomenna taas harmittaa, kun kaverit puhuvat töissä matsista, joka ei peruskanavilta näy. Ongelma ratkeaisi helposti Canal Digitalin avulla. Mutta onkohan kanavapaketissa katsottavaa myös muille perheenjäsenille? Onneksi Canal Digital sisältää urheilun lisäksi omat kanavat lapsille ja laajan valikoiman elokuvia ja sarjoja, dokumentteja ja luonto-ohjelmia, muusta kansainvälisestä laatusisällöstä puhumattakaan. Satelliitin ansiosta koko kattaus tarjoillaan erinomaisella kuvanlaadulla kaikkialle Suomeen. Katvealueita ei ole. Canal Digitalin voi tilata monella eri tapaa. Näppärästi netistä, puhelimitse asiakaspalvelusta tai valtuutetusta kodinkoneliikkeestä. Myös naapurissa häärivä Canal Digitalin antenniasentaja ottaa tilauksen vastaan ja asentaa laitteet kotiisi helposti ja vaivattomasti. Lautasantennin voi asentaa kaiken kokoisiin taloihin. Signaali lautasantenniin kulkee esteettömästi, jos tiellä ei ole esimerkiksi korkeita puita tai toista rakennusta. Asiantuntevat asentajamme ja erinomainen asiakaspalvelumme auttavat tarvittaessa. Näin helppoa se on. Canal Digital, eli haluamasi kanavapaketti laitteineen, muuttaa kädenkäänteessä olohuoneesi viihdekeskukseksi. Ei haittaa, vaikka kaikki eivät haluaisi katsoa samaa ohjelmaa, sillä kanavat näkyvät halutessasi useammassa huoneessa. Voit tietysti myös tallentaa kaikkia kanavia. Go-palvelusta vuokraat uusimmat elokuvat ja katsot kanavapakettisi parhaita ohjelmia internetin välityksellä missä ja milloin vain. Heitä tylsyydelle hyvästit ja hanki Canal Digital.